Moikkuli! Me tänään tehdään smoothie-haaste. Ja meillä on 7 hyvää ja 7 pahaa. Niin. Ja no tässä ei paljon kerrottavaa tähän alkuun. Että tämä tulee olemaan paha. Tässä on ne hyvät, tässä on ne pahat. Te ette kun nää niitä, sori. Niin laittaa teet kauemmas. Tehdään kivisakset paperit, kumpi aloittaa? Niin. Mä en halua ottaa. Yhteen nyt kivisakset paperi. Kivisakset paperi. Ei. Mun pienen lapsen on mun. Vettä. No, se oli paha, koska en mä tiedä. Se on kyllä paha. Laitetaan lähetään. Oi Laitetaan. Kaadaks mennä kaikki? Joo. Koska ei tosi tuu uudestaan. Oi god. Sun pitäisi laittaa saman verran sitä maitoa, koska nyt Marika saa sen maidon. Niin. Ei kun et saa. Ei, koska me otetaan kumpi vaan mitä vaan. Paha juusto. Voi piipä. Me sanotaan tätä pahaksi juusto. Niin just tää hyvä. Juusto on muuten hyvä, mutta paha juusto. Saaks mä haistaa? Ei kun toi on hyvä just. Okei, pitääkö mun laittaa nää? Tästä tulee se paljon. Niin. Onks hyvä, että mä paistan hirveätä? Mitä mä sanoin, tosta nää on jotain ihmeä. Miten vähän sä laitoit? Kattokaa. Tää oli tää juustoa. Ihan sama, mä laitoin kokonaan. Ja nyt mä. Mun vesi on eri asia. Yes! Ei sai mut veden kanssa vispikero yäk. Liikamaala. Liikamaala. Hei. Saaks mä lusikan? No et. Kun sun pitää vaan kaataa. Kattokaa. Haluan maistaa tätä. Ei maistu miltään. Mitä vaan nuolet sitä pulkkia? Yäk. On tää hyvä mun. Juu. Musta on hyvä. Maista sitä. Ei tää maistu miltään. Okei, Tää on ihan sama hyvä. Hyvissä. Yäk. Se niinku, kattokaa. Mä laitoin liikaa tuolla vettä. Se niinku menee sinne. Meidän pitää mennä. Okei, se ei tarkentanut sitä. Hei, kammalla. Eikä hei, onks täällä se vissi? Ei, kakko mä saan nyt juustoja. Mä sain raajajuustoja. Siis sitä raajuusto on lientä, sitä ei. Ja raajuusto on hyvä, mutta sitä liemi juttua. Niin, siitä. se liemi ei oo niin hyvä. Tää näyttää maidolta. No maista. Ei saa vielä. Se kakkomarikaisena. Hei, eihän tuolla ole sitä nestettä. On, kun se mitä painaa sitä. Kun Marikalla mä otan vaan tuolla nestettä. Mä oon saanut vaan pahoja, sä oot saanut hyvää pahoja. Niin. Kato. Meillä on myös sitruunaa. Mä laitan pari tätä juuri. Oi. Toi riittää. Et sä voi nyt enemmän sitä vettä. Vesi juttu. Raajusto haisee. Nyt ei oo mä täältä neeltä. Nyt mä. Ei mä en saa. Okei, täällä on tuoksu. Noniin. Maito! Mä saan vaan tämmösiä nestemäisiä. Yök, haisee. Ui, koko. Marikalla on tommoista kuivaa. Mulla on vaan maista. Miten mä saan? Eihän se mitään. Niin. Mulla on pelkkää nestettä tää, kato. Nää kohta loppuu. No Marika, nyt sä saat sen mehun ja piimän automaattisesti. Niin saankin. Ja jos mulle tulisi se, niin se on sulle. Ui! Ketsuppi! Marika, sä vähän väriä tohon sen valkoisen sen. Mun pitäis kun saada. Lisää. Noin. Yök, kato. Voi. Marika, sä sanoit sun äiti, että sä olet sitä smoothieta. Tää on smoothie. Nyt mä. Jogurtti. Ei, kakkoa. Laitaanko tän kokonaan? En. Kattokaa. Marika, mutta... Toi Kato. Niin Tää on lusikka. Kaadohan sitä. Tää on lusikka, muuten se tippuu kokonaan sinne. Se oli tullut. Nyt tää nyt olemaan homeiset maidot, kun tää on se kökkäreitä. Kato muun. Mä en pysty juoda tota. Laita 2 lusikallista. Joo. Oh my god. Ollaisiko se yök? Meidän se tohon. No niin. Voin näyttää.
tää on mun vuoro. Nyt mä saan joku hyvän. Suu auki. Yes, piimä! Saisit saanut muutenkin sen. Mä vihaan piimää. Marikalle ei yhtään nestettä taas. On musta sörssiä. No kato kun mä laitan. Mulla on vaan nestettä. Onks tää yök? Oh, meillä on se tulee niin Sä laitat ihan sikana sitä. No Eiku et laitettu. Siellä on semmonen pieni punainen läiskä. Ei oo enää. Kato, se on niinku tuolla sivusta oikeet. Sitruun. Saaks purista sitä? Ei tuu mitään. Oh, yök. Pätki. Niin, Marika sai sen ainoa pätki. No kato! Sun pitää murentaa se sinne. Mitä mä murtaa otan? Ei kun lusikalla, et murskaa se sinne. Eiku näin. Eiku tää on kova vika. Se on vaan niin. Kuuntelita. Ai tää on syön pätkikselle. Pätkikseltä kermaalta. Ei kermaalta, kun piimältä. Sun vuoro, moikka. Tää on sulle. Sä saat, mä nostin sulle seuraavan kerran, koska Marika on vasta 2. Niin. Ja molemmin pitäis Ei, sä oot saanut pelkkiä pahoja, paitsi yhden hyvän. Mikä oli yksi? Ai, oh no, ja sä oot saanut Oreko! Sit Marika sulle jäi kaakaojauhe. Yök. Siis mä tykkään kaakao, mutta Noi on sun loput, koska mä haluan laittaa itse. Kaadella sitä sillä. Hei, hunaja ei oltu tuolla. Mihin ne muut kato? Mä saan sen. Ai niin. Sä saat sen, koska no sulla on mehu ja se Minkä mä saan? mehun ja kaakaojauhe. Ja mä saan sit sen hunajan. Yök. Tai, oi kakka. Ehkä Ei kuka ei saanut maitoa. Sait, mä sain sen. Sain. Yök, tää tulee olemaan ääntä. Yök. Oh my god. Hei, mitä mä laitan? Tää on ihan läpikuultavaa. Kato, ei sun piti ottaa lusikalla. Sitten tuoretta. Tuore on hyvä. Oi, kokki, miksi mä tein tän? Mä kuolen tässä. Laitat 2 lusikallista. Ei, yksi iso. Kato! 2 isoa. No kato mun! Kato mun! Kato Marika tuolta sivulta. No niin, se nyt alkaa hiivalta. Sekoita se. Näin on vasta silloin. Hunaja, kultainen. Hyi, toi näyttää jotain metsältä. Talvisen ottaa metsältä. Okei, Marika, hae mulle toinen lusikka tai irtoa. En hae. Oi, lusikka tuolta. Siis tässä on mun, tai tarkka. Mun hyvä. Tässä on Vilman. Tää on sun mielipide tästä. Mä yritän sekoittaa tosta. Siis nyt me sekoitettiin. Mä en kuvannut sitä. Unohdin. Me tanssittiin. Anyway. Siis arvio. Nyt se tuoksuu. Tai haisee. Oregaanolta ja joltain... oregaanolta ja mitä tässä on? Siinä on sitä kermaa. Mikä se on kermaviili? Tai sitä Vispikermaa. Kermaviili. Viili. Entä sun? Pätkiksiltä? Niitä tuoksuu ihan pätkikseltä ja vähän ketchupilta. Ja mä aion... Tuoksuuko? Joo, vähän ketchupilta. Aan näitä. Joo. N, E, T. Hyi! Mä sylkäsin se tonne takaa, se oli ihan hirveetä. Mä muistin pätkikseltä. Oh god. Me ei kannata juoda näitä. Me ei haluta oksentaa. Ja meistä on hirveä suolat. Kun mennään pahempaa. Niin on, koska tässä on noit oregaaneja. Mulla maistuu aika paljon pätkikseltä. Se on hirveetä.
Toi maistuu hirveältä. Mutta se vähän maistuu. Laitetaan nää yhteen. Mitä näyttää? Näikö se sen klumps? Tuolta ihan joltain Marjalta. Siis tässä oli tää video. Mutta niin. Tässä oli se. Jos tykkäsitte, laittakaa peukut ylös. Tilatkaa tästä painavalla. Tästä painamalla. Tai sitten jos te olette tabletilla tai jollakin puhelimella, niin te klikkaatte sieltä, missä meidän juttu. Ketkä on tietokoneen, voi klikata tästä. Voiko? Voi. Niin. Sitten seuratkaa Instassa. Ei muuta. Niin. Moikka! Moikka! Mitä? This is how we do.